voisinko sanoa niin kuin Pietari sanoi, että Herra, meillä on tässä hyvä olla. Rakennetaan tähän 3 majaa. Mutta Herra, me tiedetään, että meidän pitää tästä lähteä eteenpäin. Herra, meidän täytyy siirtyä tässä askeleella eteenpäin, eikä me voida jäädä tänne. Mutta tällä hetkellä me halutaan, Herra, oikein, tuntea sinua rakkautesi ja sinun läsnäolosi, Herra. Isä Jeesuksen nimessä oikein olla sun Herra. Oikein sun silmä teräsi tänä iltana, Herra. Että sä juuri katsot mun asioita mun elämääni. Koska sä teet mun tilanteitani. Kiitos, että sä oot antanut Herra kaiken meidän puolesta. Sä annoit kokonaan koko elämäsi itsesi meidän puolestamme. Herra, sä tahdot, että mekin samalla tavalla annetaan oma elämämme itselle sinulle kokonaan. Että me ei pidä tätä itsellään. Ei olla Herra, puolinaisesti Jeesus sinun, vaan koko sydämisesti seurataan Jeesus yksin sinua. Armollinen pyhä Jumala, kiitos ja kunnia ylistys. Herra, kiitos. Jeesus, sä näet ystävät täällä. Sä näet ihan jokaisen. Sä näet jokaisen elämän. Sä näet jokaisen tilanteen. Sä näet jokaisen sydämen huokauksen ja huudon, Herra. Sä näet kysymyksen sinun eteesi, Herra. Sä näet ne ongelman ratkomisen tilanteet, Herra, sinun eteesi. Ja meillä ei ole ketään muuta. Meillä ei ole ketään muuta kuin, Herra, sinä. Sinä, joka voit meitä auttaa. Sinä, joka kuolemastakin vapahdat. Sinä, joka voit meille antaa kaiken sen, mitä me tarvitaan. Eikä meiltä mitään puutu. Ei pienintäkään. Herra, kiitos. Ja me saadaan sanoa, Isä, että älä anna mulle rikkautta, että ylpistyisin. Älä anna mulle köyhyyttä, että köyhänä varastaisin. Vaan anna, Herra, minulle määrä osani leipää. Herra, se on mulle juuri sopivasti. Halleluja. Ja kun sinä, Isä, lupaat, että kun teillä on elätys ja vaatteet, tyytykäämme niihin. Herra, me tarvitaan tyytyä siihen, mitä sä oot meille, Herra, uskollisesti antanut. Isä Jeesuksen, Kristuksen nimessä. Ja Isä, kiitos, että sä täällä liikut Pyhän Henkesi kautta. Niin, että sairas saa terveyden tuolla omalla paikallaan, Herra. Pyhän Henkinen voima kosketa Herra täällä sairautta. Kosketa Herra ahdistusta. Kosketa Herra epätoivoista sydäntä, sitä masentunutta mieltä, Herra. Kosketa niin, Herra, kun sinä voit kuolleetkin herättää. Niin etkö voisi, Herra, meidän pientä tämmöistä vajavaista ruumista parantaa niistä vaivoista, mistä me kärsimme. Isä Jeesuksen, Kristuksen nimessä. Isä, kaikesta siitä, mitä sä, Isä, ikinä meidän kohtaan teet, annat, autat ja anna me jakamattoman kunnian sinun pyhälle nimelläsi. Vain nyt, Herra, yksin sinun nimelläsi kunnia ja kirkkaus ja voima ja valta ja herraus. Nyt ja aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Hallelujaa. Niin, mä oon sen. Älä käännä selkääsi, älä käänny pois. Rakkaani, älä lähde. Katso, pala takaisin. Minä en anna sinulle kiveä, kun sinä pyydät minulta leipää. Minä en hylkää sinua. Käänny takaisin, pala takaisin. Ja nahitta maassa on. Nahitta maassa on. Herra sanoo vielä. Nuoret miehet väsyvät ja uupuvat, nuorukaisetkin kompastuvat ja kaatuvat. Mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman, maitavat uuteen voimaan. He vaeltavat eivätkä väsy, he juoksevat eivätkä näänny. Jeesus, kiitos, me halutaan kaikki onnistaa tämä omalle kohdalle. Isä Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ja nyt joudun sanomaan, sulla on ollut kova hartia ja särky pitkään. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ole terve tuosta vaivastasi. Halleluja. Jumala on voimallinen laittamaan veren kiertämään sun siellä pään alueella ja hartian alueella. Niin, että sä saat terveyden. Jeesuksen Kristuksen nimessä kaikki on mahdollista. Halleluja. En tiedä, kenen sydäntä puristaa. Kenen sydämessä on sellainen kuristava ote. Jeesuksen nimessä kiitos, että sydän on terve vaivastansa. Kiitos, että sydän on vapaa ja terve, elimillinen sydän täysin vapaaksi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, Herra, että sä parannat. Herra, sen elämän lähtee, sen sydämen, mistä elämä lähtee, sinä, Herra, parannat. Halleluja. Ja sinä, Herra, tunnet meidän sydämemme. Sinä tiedät meistä kaiken. Joo, totisesti, Isä, niin sinä teet. Halleluja. Sitten vielä pitää sanoa, sinä, joka nukut tosi kehnosti.
et pysty nukkumaan. Sä piehtaroit ja pyörit petilläsi, et saa unta, vaikka kuinka yrittäisit, jopa omi lääkkeet eivät sinua auta. Jeesus, kiitos, että sinä autat. Herra, kiitos, että tuo ystävä saa nukkua yönsä katkeamattomasti aamun saakka Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja kaikki painajainen, kaikki häiriöt Jeesuksen Kristuksen pyhässä nimessä väistäköön sun elämästäsi niin, että saat rauhassa käydä levolle. Ja levolle käytäsi on sinun uneasi makeaa olemaa. Jeesuksen Kristuksen nimessä kiitos. Herra, auta tässä hetkessä. Ja vielä pyydän, Herra, että jos täällä on yksikään tai useampi ystävä, joka on tullut tänne kyselevänä ja etsivänä, eikä ole vielä, Herra, sun omasi, niin mä kiitän, Herra, että tänään on pelastuksen päivä. Nyt on se päivä, jonka sä oot, Herra, tänään luonut. Herra, kiitos, että vedät puoleesi ja olet armollinen sinun hyvyytesi tähden. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. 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 Jotenkin asioita ennen kuin me Jumalan sanaan. Kun Mesa puhui saviruukusta tai saviastioista, Herra kohotti mun mieleen tilanteen, joka tuli muutamia vuosia sitten. Olin lähtemässä kodistani Ouluun kokousta pitämään. Ja siinä sitten poikani, tyttäreni pojan kanssa, nakkeli semmoista jotain palloa sisällä. Ja se pallo sattui mulla lattialla 3 saviruukkoa. Ja yhteen saviruukkoon ja se meni kappaleeksi. No, vähän mä meinas ensin harmittaa, kun se oli kaunein niistä 3. Ja mä sanoin vaan mun pojalle, että imuroi noin jäljet, että pistä roskiin, että mun täytyy nyt lähteä. Mä lähdin ajelemaan kokouksia, kun mä olin lähtenyt kotiin pihasta, niin Herra sanoi mulle jotakin. Ei niitä saa laittaa roskiin. Ja mä oikein sapsahin, että apua. Mä äkkiä sanoin pojalle, että hei, ota pois kaikki roskista, niitä ei saanutkaan laittaa roskiin. Ja kun mä tulin kotiin, seuraavana päivänä me aloimme keräämään sitä saviastiaa. Me pantiin tarkasti kaikki kappaleet siihen, niin pöydälle lajiteltiin. Katsottiin, mikä mihinkin mahtaisi onnistua. Me saatiin liimattua, niin oli sellainen liima, joka savia pitää. Me saatiin liimattua tuopalla, se on hyvin, tuohon se mahtuu. Ja tämä on varmasti tästä kohti. Ja näin me askaroitiin useampi päivä. Sitten oli sitä hiekkaa ja sitä, joka oli mennyt imuriin, ja sehän siitä tietenkin puuttui. Ja kuule, me saatiin siitä aika ehjä. Siihen jäi ikään kuin melkeinpä sydämen muotoinen aukko, mihin me ei löydetty mitään. Kaikki kappaleet oli käytetty. Ja Herra alkoi puhumaan, tyttäreni, ei saa laittaa roskiin. Sillä katso, minäkin pidän huolen sinusta, kun minä sinut murran ja rikon, kun minä sinut kappaleeksi hajotan, niin katso, yksikään pienikään kappale ei joudu hukkaan, sillä minä pidän kaikki tallessa ja kokoan jälleen uudeksi, kauniiksi, kelvolliseksi astiaksi. Ja kun mä katselen sitä ruukkoa, joka on siellä 2 eheän ruukun vieressä lattialla, niin se on kaunein edelleen. Kaunein, vaikka siinä on paljon kappaleita liimattu toisiinsa. Kiitos Jumalalle. Toinen asia ennen kuin puhun sinulle, oli viime viikonloppuna tuolla Koillismaalla oli kokousmatka. Ja aivan Koskella oli ensimmäinen kokous ja seuraava oli sitten Kuusamo helmipäissä. Ja kun se Kuusamon kokous oli alkamassa, niin Herra sanoi mulle jotakin aiemmin. Ja kun mä aloitin kokouksen, niin mä sanoin, että kuka tiesi, oli eilen Taivaankoskella, sieltä nousi käsiä sieltä täältä. Mä sanoin, kuuleko Herra kehotti nyt mun sanomaan sulle niin, että kaikki, jotka eilen paranivat, tulkoon tänne eteen. Ja mun hämmästykseksi 4 ihmistä tuli. Oissa se voi olla, että sieltä ei tule ketään. Mutta olin niin varma, kun Herra sanoi, pyydä eteen ne, jotka eilen paranivat. No, siellä oli eräs henkilö, jolla oli ollut, siis elämänsä ajan oli ollut nämä poskiontelut tukossa ja hän on aivan niin kuin astmanen olo ja ei virta kulje ollenkaan eikä henki täällä poskiontelaissa ja hirveän hankala, kun paha puhukoon poskiontelut tukossa. Ja hän tulee siellä eteen ja kertoo, että tuota viime yönä, kun hän kotona nukkui, niin hirveä rutiina ja pauke kuului koko yön täällä poskiontelista. Ja aamulla kun mä heräsin, huhujaa, että ihan takaraivoa asti tuuli kävi. Ja sanoi, että hänen poskiontelonsa on auennut. Hän oli niin onnellinen siitä. Seuraava kertoi, että hän oli valtava kipu polvessa ja selässä. Mä muistan sen, tietenkin sen tytön sieltä eilisestä tilanteesta, kun hän oli sitten tullut siihen vaikeroiden. Ja häntä on
fysikaaliset hoitanut ja vaikka ja mitä meidän maallisia mahdollisuuksia, mutta mun polvi on niin kipeä ja mä en oikein pysty kulkemaan. Ja silloin, kun joku valittaa mulle polvea tai selkää tai niskaa tai hartioita, niin mä yleensä istutan penkkiin sen ihmisen ja kurkistan jalkojen pituuden. No, sinä voit ajatella mitä vaan ajattele ihan rahassa. Niin minä kuitenkin teen. Ja tällainen tyttären jalka oli muutaman sentin lyhyempi. Tää lähti kävelemään ja sanoi, että ajatella, että kun mä tunsin, kun se lähti menemään. Se oikein innoissaan siitä, ja mä tunsin, kun polvea kosketettiin. No hän tuli todistamaan siitä, miten hän polvensa parani. Sitten edellisenä iltana oli kokouksessa semmoinen vanhempi henkilö, jolla oli keppi, vaikka kaksi. Joka tapauksessa hän käveli tosi hankalasti. Hänen kanssa samalla tavalla rukoilin. Ja hän kävelee sieltä käytävää pitkin ilman keppiä sitten sinne eteen. Ja mun tiimiin kuuleva Satu kysyi, että missä sun keppis on? En mä sitä tarvitse enää. Se jäi kuule pois. Jumala kohtas mua eilen mä varmeen. Halleluja. Sitten täällä oli neljäs tilanne. Neljännessä tilanteessa oli henkilö, joka kertoi, että hänelle tapahtui sellaista, mikä oli kyllä suureksi avuksi hänen elämään. Ja nyt mä hetkeksi poistun tänne ja pyydän Päivin esille. Mennään vähän taaksepäin. Pari vuotta sitten olin vaikeassa työssä kuusimetsässä. Ja sieltä sain itseni kipeäksi. Ja monta muuta asiaa tapahtui siinä aikana. Mä kerkisin kaatumaankin monta kertaa. Ja jopa kylkiluita poikki. Ei ihan poikki, mutta murtui. Mutta se jätti minut tosi kipeäksi. Ja mulla oli tää niin kun oikean puolen nivustaile tosi kauan aikaa kipeä. Ja siitä lähti säteet sitten reiteen. Ja nyt sitten viimeinen me ihmettelin, että mistä nyt tuulee, että kun yksi kaksi kävellessä sattuikin selkään. Tuli niin kova kipu selkärangan alaosaan, että mä piti aina seisahtaa välillä ja istahtaa paikalleen, että ennen kuin pystyi jatkamaan matkaa. Ja en mä ollut mihinkään sitä loukannut. Ja mä mietin, että mistähän oikein on kysymys. Ja tietysti, kun Pirkon kanssa kuljetaan, niin pyysin sitten Pirkkoa rukoilemaan. Ja se oli aika yllättävää, että hän sanoikin, että perkele valtaan joutuneet. Hän puhui siitä. Tiedätkö, vaikka kuinka on uskossa, niin silloin vihollinen voi tulla ja kiusata ihmistä. En minäkään ajatellut sitä sen kummemmin, ajattelin vain sitä inhimillisesti. Ja kyllä minä rukoilin, että Jumala auta nyt, Herra auta ja vapauta mut tästä kivusta. Koska kipu oli koko ajan, yötä päivää. Mutta se hetki, kun Herra tuli ja vapautti. Ennen kaikkea siitä vihollisen voimasta, siitä vihollisen kiusasta. Ikään kuin siitä, kun vihollinen piti kiinni ja siitä minun tästä pienestä kehostani. mutta hän irrotti otteensa. Hän irrotti otteensa ja mä olen tänä päivänä vapaa. Mä olen oikeasti vapaa siitä kivusta, mikä minulla oli. Ja se on valtavaa. Se on ihan kummallista, että enää ei satu. Enää ei tarvitse varoa. Se kipuu pois. Kiitos Jumala. Okay.
kysyin Päiviltä luvan, voinko täydentää hänen todistustaan, sillä ehkä hän oli lääkärin tutkimuksessa vähän aiemmin näitä tilanteita, ja hänelle todettiin todella pahoja madaltumia nikamissa selässä ja myöskin nivelrikkoa lantiossa ja täällä niskan alueella. Ja tiedätte varmaan kaikki, jotka on nivelrikosta kärsineet, se voi olla tosi kipeä. Ja silloin oli tämmöinen tausta, mutta kerron tähän Päivin todistukseen liittyen yhden asian. Edellisellä viikolla tuolla Itä-Suomen puolella oli kokousmatka ja yövyin siellä Joensuussa erässä kodissa ja keskellä yötä eka yönä 3 aikaan mä täydestä unesta heräsin. Herran voima täytti minut ja mä heräsin täydestä unesta. Mä tunsin hänen läsnäolonsa ja mä mietin, Herra, mitä hän haluaa sanoa. Hän antoi mulle yhden lauseen, selkeän lauseen. Hän sanoi minulle, paranna perkeleen valtaan joutuneet. Ja minä oikein sanoin, tässä kuulin äänen, paranna perkeleen valtaan joutuneet. Mulle sanottiin juuri niin. Mä oon ollut semmoinen vähän epävarma siitä, että mä en halua kuulla mitään sellaista, mikä ei tule Herran niin kuin sydämeltä, Herran pyhän hengen kautta. Mä en ole turjunut paljon, koska se koulutus on aika vahva silloin alkuvaiheessa. Ja Herra antoi mulle sen sanasta. Mä sanoin hänelle, että mun täytyy saada Herra sanasta se paikka, mitä sä nyt mulle puhut. Ja se on se on apostolien tekojen 10. luku. Ja siinä on Pietari ja Kornelius vastakkain ja niiden tapaamisesta ja kodissa käymisestä. Pietarin kodissaan käymisestä puhutaan täällä. Ja Pietari julistaa siellä Jumalan sanaa. Se koko Korneliuksen lähimmäisille ja perheille. Kaikille. Ja täällä sanotaan 38 jäi luvussa 10. Ja te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla oli voidellut Jeesuksen nasaretilaisen hänet, joka välsi ympäri ja teki hyvää ja paransi kaikki perkeleen vallaan joutuneet. Sillä Jumalan hänen kanssa. Ja silloin minä sanon Herra niin kuin sinä sanot, niin minä tahdon tehdä. Amen. Mulle ei meillä ole valinnan varaa. Jos sä kuulet Herrasi äänen, toimi aina viivittelemättä sen mukaan, mitä Herra sulle puhuu. Mitä minä puhun tänään? Mä puhun rakkaasta, mulle rakkaasta aiheesta. Jeesuksen nimen voimasta. Jeesuksen Kristuksen nimen voimasta. Minä rakas puhun sulle tänään. Ajattelepa, kun Jeesus ennen kuin hän oli äidin kohdossa siirtynyt, Maria äidin kohdossa siirtynyt, taivaasta tuli ääni, joka sanoi, että sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan, ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus. Se tuli Marjalle, mutta tiedätkö, sama sana tuli myöskin Joosefille, joka meinasi, kun hän oli nähnyt ja kuullut, että Maria onkin raskaana. Niin hän päätti salaa hyljätä vaimonsa. Ja sana sanoi, että enkeli ilmestyi hänelle yöllä ja sanoi, että älä sitä tee, sillä Jumalan voima on varjonnut hänet ja hän on raskaana pyhästä hengestä. Ja kun hän syntyy, silloin on annettava hänelle nimi Jeesus. Ja hän kääntää, hän vapauttaa koko kansan synneistänsä. Eli Jeesuksen nimi annettiin Jeesukselle jo ennen kuin hän oli syntynyt. Se oli taivaassa suunniteltu nimi taivaalliselle, ainosyntyiselle pojalle. No, me tiedämme, että Jeesus Kristus on täydellinen nimi Jeesuksen nimessä, Jeesus voiteltu. Me tiedämme, miten valtava voima Jeesuksen Kristuksen nimessä on. Jeesuksen nimen kautta meillä on syntien anteeksi antamus. Hänen pyhän verensä kautta meillä on vapaus. Ja tuota lausetta, minkä Herra saamme paranna, perkeleva tai joutuvat. Niin mä ajattelin, että paranna, etteikö se ole niitä vapauta. Mutta ei. Tämä kertoo meille sen, että saattaa olla, että joku sairaus onkin sielunvirallisen istuttama meille. Miksi se muuten paranna? Miksi ei vapauta? Hän sanoi paranna. Te tiedätte luvun, joka on siellä apostolien tekojen toisessa luvussa. Ja siellä sanotaan, että Pietari ja Johannes olivat siellä pyhätköön menossa 9. hetkellä. Ja siellä kannattiin miestä, joka oli rampaäitinsä kohdasta saakka ollut. Ja hän oli saanut luvan kerjätä siellä niin kutsutun kauniin portin pielessä ja anoa armoa pyhätköön meniltä. Nyt tulee Johannes ja Pietari hänen kohdalleen ja taas tämä mies odottaa jotain heiltä saavansa. Ja hän tarkkaa kovasti heitä, saako hän heiltä mitään. Ja niin Pietari sanoo hänelle väkevän sanan,
Hopeaa ja kultaa ei minulla ole, mutta mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä nouse ja käy. Ja näin hän tarttui hänen oikean kätensä, nostaa hänet ylös, vie hänet. Heti hänen jalkansa vahvistui ja nilkansa vahvistuivat. Ja hän hypättää pystyyn ja seisoo ja kävelee hänen kanssansa, sillä menee pyhäkkeen käyden ja hypärin ja ylistäen Jumalaa. Eikö olisi meidänkin elämässä helppo tapa, kun noustaan rampauden tilasta ylös? Vai onko se suomalaiselle hankala hypiällä ja ylistää? Saattaa olla pevät. Kiitos, Herra. Me ei ehkä altaisi hyppelemään ja iloitsemaan näkyvällä tavalla, niin kuin tämä mies iloitsi siitä, että hän oli saanut tulla terveeksi. Mä kerron sulle jotakin. Täällä piti olla mulla todistajana yksi tyttö, joka tulee tuolta Etelä-Suomesta, mutta hän sattui muisin, sairastui oikein vahvaan plunssaan, eikä uskaltanut lähteä linja-autolla liikkeelle. Tämä on sellainen tyttö, joka tuli evankeliumin talolla mun kokoukseen. Hän tuli suoraan sairaalaosastolta. Hänellä oli 2-3 leikkauksen selkäleikkauksen jälkeen toinen jalka ei ottanut päälle tämä vasen jalka. Ja tammikuussa, helmikuussa, maaliskuussa, anteeksi, joulukuussa, tammikuussa, helmikuussa hänet tuli leikattu tänä vuonna. Ja viime vuoden lopussa. Ja siinä viimeisellä leikkauskerralla hänellä meni siis niin, että jotain väyreitä tapahtui tuolla, jalka ei enää kannattanut. Ja hän tuli sitten sinne rukoiltavaksi, häntä laahattiin ja raahattiin toisen ihmisen kainalossa sinne. Hän oli pyörätuolella tullut siihen eteen, onko joku käynyt evankeliumin talolla, tiedätkö paikan Turussa? No kuitenkin siinä on yksi askel vaan, mistä on helppo mennä. Mä ajattelin, että hän ei liitty pyörätuolella vielä sinne osastolta sinne seurakuntaan, vaan hän menee toisen ystävän avustamaan ja istuu siinä rukousjonossa sitten tai rivissä. Ja mä pyydän, että maailman kurkistaa hänen jalkojansa. Ja sitten hän oli kivulias, mistä sitten jalastansa ja lopun pystyin kuitenkin pitämään niitä jalkoja katsomaan pituuseroa. Ja siellä oli semmoinen 4 senttiä. Ja totta kai Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra, että hänen selkänsä on terve ja hänen jalkansa on yhtä pitkät. Ja mä sanoin, että anna mulle kätesi. Anna oikea kätesi, anta kätesi ja lähti kävelemään. Koko seurakunta alkoi iloitsemaan ja hurraamaan Jeesuksen nimen voimaa. Mutta siinä hetkessä mä sitten vedin hänet kauemmaksi, Vili jäi tähden tuonne parin 3 metrin päähän. Jostakin syystä mä tein sen, koska mulla ei ollut mitään ajatusta, mun piti tehdä se. Ja siinä kun me ollaan kahdestaan, mä sanon sille silmiin katsoen, Jeesuksen Kristuksen nimessä perkele jättää sinut nyt rauhaan. Ja silloin se tyttö putosi yksin sinne lattialle. Hän nousi sieltä jonkain kuluttua ja sanoi, että Pirkka, että mulle oli suuri asia se, että mun jalkani parani. Mutta vielä suurempi asia on se, kun perkele on kiusannut häntä pikkutytöstä lähtien, että mä vapauduin. Halleluja. Ja siinä on yksi esimerkki siitä, miten Herra käyttää. Mä en käytä paljon tätä perkele sanaa. Se on mulle oudompi. Mä en käytä sitä. Sen takia mä epäilin sitä lausettakin yöllä, että onko tämä Herran antama. Mutta kun se löytyy Jumalan sanasta, niin minä en enää epäile. Mitä tapahtuu? Tämä mies tulee terveeksi. Kansa näkee hänet kävelevän ja ylistävän Jumalaa. Ja nyt he tuntevat hänet siksi, joka oli Almuja saaressa istunut siellä pyhäkön portin vieressä. No, nyt apostoli tekee ihmeellisen teon, ihmeellisen parantavan teon. Mutta mitä ihmettä? Ihmiset ei kuitenkaan ylistä sitä, ei ylistä Jumalaa sen tähden. Nyt Pietari pääsee puhumaan. Hän sanoo täällä, 16 jäi. Ja uskon kautta hänen nimensä, on hänen nimensä vahvistanut tämän miehen, jonka te nyt näette ja tunnette. Ja usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on hänelle antanut hänen jäsentensä terveyden kaikkien teidän nähtäviä. Uskon kautta hänen nimensä, ja hänen nimensä on vahvistanut häntä. Jeesuksen Kristuksen nimen voima vaikutti tämän miehen elämässä. Mutta ainahan se kyllä on niinkin, että ei se kaikkea ilahuta, kun joku saa terveyden. Meillä on suomalaisilla sellainen kansantauti, on vähän nyt kateus. Että kun toiselle tapahtuu jotain, niin kyllä me helposti kuulemme, niin vähän naamanorin katsellaan, että onkohan tuo edes Jumalan tekoa ja onkohan se edes ollut sairas ja varmaan tekkeytyy. Me ollaan vähän kateellisia. Me ei voida iloita toisen hyvästä asiasta oikein viipyttömällä sydämellä. Että vau, kiitos Jumalalle, että sä parannit. Että oikeasti niin kuin kiittää siitä Herraa. Tämä jatkuu näin. Ja nyt veljet,
Minä tiedän, että te olette tietämättömyydestä sen tehneet, niin kuin teillä hallitusmiehennekin. Mutta näin on Jumala täyttänyt sen, minkä hän on edeltä ilmoittanut kaikkien profeettain suun kautta, että nimittäin hänen voiliitonsa piti kärsimään. Sitten hän sanoo, tehkää siis parannus ja kääntykää pois. Näet kääntykää, että teidän syntinne pyhittäiseen pois ja virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista ja hän lähettäisi hänet, joka on teille edeltä mainittu Jeesuksen, Kristuksen Jeesuksen. No hyvä, eikö se ole ihmeellinen juttu tapahtunut, mutta mitä tapahtuu sitten sen jälkeen? Eikö ihmeellistä? Tämä on just tätä näin, kun he sitten ovat iloineet siitä, että mies tuli terveeksi, 38 vuotta sairastanut mies, tuli terveeksi, ylistää ja kiittää Jumalaa siitä työstä. Niin eihän ne hallitusmiehet sitten oikein hyväksynyt sitä. Ei kerta kaikkiaan. Tämmöistä ei saa tapahtua. Seuraavassa neljännessä luvussa sanotaan näin. Siellä on monenlaista koolla. Siellä on hallitusmiehet, vanhimmat, kirjanoppineet. Ne on kokoontunut Jerusalemiin ja nyt täytyy ottaa selvä tästä asiasta. Ja kuuntele. He kutuvat sitten apostolien eteensä ja asettavat siihen ja kysyvät, että millä voimalla ja kenen nimeen te tämän olette tehneet? Alkoi kukaan kuulostaa, vielä kenen nimeä, huomatkaa. Niin Pietari siinä pyhää henkeä täynnä, mä rakastan tätä Raamatun lausetta. Pietari pyhää henkeä täynnä nousee ja sanoo, kansanhallitusmiehet ja vanhimmat, jos meitä tänään kuulustellaan sairaalle miehelle tehdystä hyvästä työstä ja siitä, kenen kautta hän on parantunut, niin olkaa teille kaikille tiettävää ja koko Israelin kansalle tiettävää, että Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimen kautta hänen, jonka te ristiinnaulitsitte. Halleluja. Mutta jonka Jumala kuolleesta herätti, hänen nimensä kautta tämä se teillä teidän edessämme. Valtava nimi. Halleluja, eikö vaan? Se on niin valtava nimi, Jeesuksen Kristuksen pyhä nimi. Se on niin valtava nimi, että se saa järkkymään maailman kaikkeuden. Hän nimensä voima on aivan valtava. Ja kuuntele, hän on se kivi, jonka te rakentajat hylkäsitte, mutta joka on tullut kulmakiveksi, eikä ole pelastusta yhdessäkään toisessa. Sillä ei ole taivaan alla muuta nimeä ihmiselle annettu, jossa meidän tulisi pelastumaan. Ajattele, se on pelastava, vapauttava, syntiä anteeksi antava. Jeesuksen Kristuksen nimen voima. Amen. Halleluja, olette samaa mieltä. Se on ihmeellistä. Se on kertakaikkisesti ihmeellistä. Okei, siitä kohti en puhu sulle enempää. Mä oon laittanut muutamia kohtia tänne meille ylös tänä päivänä. Ja sä tiedät, että mitä tapahtuisi myöhemmin tässä samassa luvussa, kun heitä kuulusteltiin ja sitä päätettiin, että mitä me oikein tehdään näihin miehille, että kun ihan selkeästi niitä ei saa kukkaan vaikenemaan. Mutta kielletäänpä niitä nyt puhumasta mitään tämän miehen nimessä. Kielletään heitä puhumasta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kansalle, eikä enää villitä, ei saa villitä enää kansaa. Ajatelkaa, miten vaeltava se Jeesuksen nimen voima on, että pitää kuule kieltää, että nyt ette puhu siinä nimessä, kun tapahtuu niin paljon ihmeitä. Nyt lopetatte puhumasta sen miehen nimessä. Eikö ihmeellistä, koska he tiesivät, että tuo nimi on jotain ainutkertaista, jotain sellaista, jota ei ole maailman kaikkeudessa mitään muuta, koska on ollut, eikä tule olemaan. Ajattele, onko kuullut sellaisen sanonnan, että joku sussi, oletko sillä tavalla, että ei missään nimessä. Oletko kuullut tämmöisen? Kun ihmisen voivottelee, niin se on kyllä hyvä voivottelu, koska ei ole mitään muuta nimeä. On vain yksi nimi, Jeesuksen Kristuksen pyhä nimi, jossa nimessä meidän tulee pelastumaan ja parantumaan. Amen. Jeesus sanoi Johannes 16, mennään Johannekseen 16. Minulla on täällä muutamia paikkoja, jotka mä oon ottanut tähän meille. Eli Johannes 16 on sellainen paikka, ja sieltä jakeesta, Johannes 16 ja sieltä 23 ja siitä eteenpäin. Jeesus sanoi täällä, sinä päivänä te ette minulta mitään kysy, totisesti minä sanon teille, jos te annatte jotakin isältä, hän on sen teille antava minun nimessäni. Ei mennä Herrankaan, ei mennä isän eteen odottaen, käskyttäen, vaatien. Meidän täytyy mennä tässä erikoisessa, ihmeellisessä nimessä isän eteen. Tähän asti te ette ole anoneet minun nimessäni, anokaa niin te saatte, että teidän ilonne olisi täydellinen. Tämä minä olen teille puhunut,
kuvauksilla, mutta tulee aika, jolloin minä en enää puhu kuvauksilla, vaan avonaisesti julistan teille sanomaa Isästä. Sinä päivänä te anotte minun nimessäni, enkä minä sano teille, että minä olen rukoileva Isä teidän edestänne, sillä Isä itse rakastaa teitä sen tähden, että te olette rakastaneet minua ja uskoneet minun lähtevään Isän tyköä. Minun nimessäni Jeesus korostaa sitä, ja se korostaa sitä nimen voimaa ja auktoriteettia. Missä maailman kaukkeudessa voisi olla valtava voima, kun ajatellaan tätä maailman kaikkeutta nyt? Missä voisi olla valtava? Onko se atomipommissa? Vai onko se jossakin muussa? Ihmisen tekemässä? Ihmisen käsityössä? Ei. Vieläkin suurempi väkevä voima on Jeesuksen nimessä. Vieläkin suurempi valtava voima on Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Otan yhden esimerkin täältä apostolien teosta. Sieltä me mennään lukuun 16 ja siellä Paavali tekee jotain ihmeellistä. Kyllähän varmasti aika paljon apostolit tekivätkin juuri näitä asioita, paransivat, vapauttivat, julistivat päivästen valtakunnan evankeliumia. Mutta täällä luussa 16, otan tämän kokonaisuutena tämän paikan, mitä tässä puhutaan. Se alkaa jakeesta 16 eteenpäin. Ja tapahtui meidän mennessämme rukkouspaikkaan, että meitä vastaan tuli eräs palvelijatar, jossa oli tietäjä henki, joka tuotti paljon tuloja isännilleen ennustamisellaan. Hän seurasi Paavalia ja meitä ja huusi sanoen, nämä miehet ovat korkeimman Jumalan palvelijoita, jotka julistavat teille pelastuksen tien. Eikö tunnu ihan oikealta? Tavallaan tässä tullaan siihen, että kyllä se tietäjä nainen tiesikin, mutta hän oli tietäjä nainen. Ja tätä hän teki monta päivää, mutta se vaivasi Paavalia ja hän kääntyi ja sanoi hengille, Jeesuksen Kristuksen nimessä minä käsken sinua lähteä hänestä, ja se lähti. Paavali käytti Jeesuksen Kristuksen nimen auktoriteettia ja tuon tietäjä ihmisen kohdalla. Tietäjä henki on ihan todellinen tänäkin päivänä, näinäkin päivänä. Ihmiset ovat tietäjä hengen käytössä. Ja tietäjä henki ei tietenkään ole Jumalan henki, niin kuin ymmärretään. Se on jotain pimeydestä, se on jotain melkeinpä liittyen vainajan henkiin. Tietäjä henkiä varjelu, rakas ystävä, siitä. Eräs henkilö, joka on Suomessa ihan tunnettu nainen, sen kummemmin nimiä mainitsematta, niin kertoo, hän oli tullut uskoon ja hän kertoo, että hän oli sellainen ihminen, tämmöinen mies, joka auttoi häntä niin paljon tässä uskon asiassa. Ja oli mun tukena monessa asiassa ja hän antoi mulle neuvoja eri asioihin. Ja eräänä päivänä hän sitten oli ulkomailla tämä nainen, joka puhui minulle ja sanoi, että yksi asia, hän tuli hirveän kipeäksi. Aivan mahdottoman kipeäksi. Vatsa tuli kipeäksi, häntä oksetti. Hän sitten äkkiä soitti Suomeen sille hänen neuvoantajalle, että mitä minä teen, että mulla on maa tuli ihan hirveän sairaaksi. Ja tämä ihminen sieltä Suomesta, täältä Suomesta sanoi, että kyllä sä nyt istut kuule jonkun semmoisen puun alla, että kuule meepä pois sieltä puun alta ja ota vähän paukku uutsoa, niin sä selviät. Mä sanoin, että olipa selkeä tietäjä ainakin tuossakin miehessä, joka neuvoo. Suomesta tuhansien kilometrien päässä, mitä sun pitää siellä ulkomailla tehdä. Mä haluan vaan näin sanoa, että ymmärrät, mistä on kysymys. Tietäjän hengellä on tietoa, mutta lähde ei ole Jumalasta. Se on syvyydestä. Se on henkivalloista. Paavali tajusi sen, vaikka se tuntui, että monta, tuo hyviä asioita tuo mies puhuu, että, tai palvelijatar puhuu, että monta päivää hän sanoi, että tässä on Jumalan ihmisiä, että kuunnelkaa näitä ihmisiä, että julistavat teille pelastuksen tien. Eikö se tunnosta ihan hyvältä? Mutta Paavali hengessään tunsi, että tässä ei ole kaikki oikein. Ja hän sanoo sitten Jeesuksen Kristuksen nimen voiman ja vapauttaa tuo miehen. Ja kun hänen sitten isäntänsä näkevät tämän ja toivo tulosta oli kadonnut heiltä ja ottaa Paavalle ja Siilaan kiinni ja veivät heille torille hallitusmiesten eteen. Ja siellä sitten sanotaan nämä miehet häiritsevät meidän kaupunkimme rauhaa. He ovat juutalaisia ja opettavat tapoja, joita meidän ei ole lupa noudattaa ja omaksua, koska me olemme roomalaisia. Eli siinä kävi niin, että kansa käisi tehdä vastustaan. Apostolit ja heidät vangitaan, heidät ensinnäkin päällikköt revittivät heiltä vaatteet ja käskivät lyödä heitä raipoilla. Siinä saatiin pikkusen esiin makua meidän Herramme
kärsimyksestä. Paavali sanoi, että hänkin on saanut raippoja yhtä vaille 40. Että hän on saanut kärsiä Kristuksen kärsimyksiä ja teki sen mielellään siinä omassa palvelutyössään. Nyt heidät viedään vankilaan ja tiedät varsin hyvin, miten ihmeellinen asia siellä sitten tapahtui, kun miehet ovat vankilassa siellä. Ja jalkapuu oikein sidottuna vankihuoneessa ja vartijat siellä heitä vartioon. Ja keskiyön aikaan sitten Paavali ja Siilas tekivät jotakin, jota muut vangit eivät tehneet. Arvaako, mitä ne tekivät? Halleluja, kiitettä olkoon Herran nimeä. Alkoivat ylistää Herraa. Kiittää Jumalan nimeä. Täällä sanottiin, että Jeesus ylistystä Jumalalle ja kaikki vangit kuuntelevat heitä. Ja silloin yhtäkkiä tapahtui jotain ennen kuulumatonta ja käsittämätöntä ja aivan ihmeellistä asiaa. Nimittäin vankilan perustukset järkkyvät ja samassa kaikki ovet aukenivat ja kaikkien kahleet irtautuivat. Jos ne kaikki istuivat jalkapuussa, niin kyllä se oli varmaan ihmeellinen tilanne. Ja vanginvartija herää siihen ja näkee vankilan ovien olevan auki, vetää hän heti miekkansa ja aikoo surmata. Koska he luulivat, että kaikki vangit ovat kadonneet, mutta Paavali huutaa suurella äänellä, älä tee itsellesi mitään pahaa, sillä me kaikki olemme täällä. Ja siinä kuitenkin kävi niin valtava asia, mikä Jumala oli suunnitellut yhden ihmisen elämään, yhden vanginvartijan elämään. Tämä oli täydellistä Jumalan suunnitelmaa. Kuuntele. Ja pyytää valoa juoksee sisälle lankeen valisten Paavalin ja Siilaan eteen. Miehet ulos ja sanoi, että herrat, mitä meidän pitää tekemään, hänen pitää tekemään, että minä pelastuisin. Mitä minun pitää tehdä? Ajattelin, Jumalan ilmeinen ihme on tapahtunut. Kukaan ei voi sitä toiseksi väittää. Vankimasta ja tajuaa, mitä minun pitää tehdä. Kertokaa, hyvät miehet, mitä minun pitää tehdä. Ja he sanovat, usko Herran Jeesukseen, niin sinä pelastut. Ja vielä siksi, lisäksi myös sun perhekuntasi. Halleluja. Ja he puhuvat Jumalan sanaa hänelle ja kaikille, jotka olivat hänen kodissaan. Ja samalla heidät sitten yön hetkellä hän pesi heidän haavansa ja piti hän heidän vangista huolen, eikä Paavalista ja Siilasta. Ja kun he saivat julistaa evankeliumia siellä, niin kohta heidät sanan mukaan kastettiin. Jumala oli suunnitelma vangin vartijan perheelle. On ihan vakuuttunut siitä, tämä kaiken piti tapahtua lähtien tieteen ja hengestä, lähtien palvelijattaren vapautumisesta, lähtien siitä, että siitä närkästyttiin. Ja meidät vangittiin, ja siellä oli pelastus odottamassa vanginvartijaa. Tiedätkö, rakas Jumalalla on suunnitelma sunkin elämää? Aivan tarkka. Aivan, tiedätkö, mä oon sen sekunti tarkka suunnitelma. Älä poikkea siitä. Älä vastusta Herran tietä. Älä vastusta. Monesti me ollaan niin oman tien kulkijoita. Se mainoskin on ihan huono uskovalle oman tien kulkija. Meidän täytyy olla Kristuksen tien kulkijoita ja jokainen. Se oman tien kulkeminen ei meidän kohdalla auta. Siellä sanotaan vielä 1:6. Katsotaan vielä tämmöinen. Täällä on valtaviasti niitä paikkoja, mitä me voitaisiin käydä läpi. Mutta mä haluan käydä sun kanssa nämä kohdat läpi. 1:6 sanotaan siellä jakeessa 11. Ja hän sanoi ensin, että ettekö tiedä, etteivät väärät saa periä Jumalan valtakuntaa? Älkää eksikö, eivät vuorintekijät, ei epäjumalan palvelijat, ei avion rikkojat, ei hekumoitsijat, eikä miehenyksit, eivät varkaat, eivät ahneet ja juomarit, ei vilkkaajat, eivätkä anastajat saa periä Jumalan valtakuntaa. Ja tuommoisia te olitte jotkut teistä. Mutta te olette vastaanottaneet peson, te olette pyhitetyt. Te olette vanhurskautetut meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä ja meidän Jumalamme hengessä. Koetko nää, ystävä rakas, että sä oot vanhurskautettu ja pyhitetty? Kuinka moni voi kokea se omassa elämässään? Mä tiedän, että Jumala on paljon murheellisempi kuin minä, kun mä katson, että muutama käsi siellä täällä nousee. Olla pyhitetty, olla vanhurskautettu. Jeesuksen Kristuksen veri vanhurskauttaa meitä. Meidän pitäisi pyrkiä, rakas, tänä aikana, ennen kaikkea jo tänä aikana, vaeltamaan Kristuksessa ja tekemään kaikki 100-prosenttisella sydämen varmuudella ja uskolla. Ja ei katsella maailman menoa. Ei katsella sitä, mitä maailma antaa, mitä maailma houkuttaa. Sillä me edetään maailmasta, mutta emme maailmassa.
Ihan vasta oli erässä kokouspaikassa ja siellä mulle kerrottiin sitten, että eräs sijaistyttö, sijaiskodin tyttö on hankalassa tilanteessa, että silloin tuli valtava pelko, ei ole uskossa. Ja sijaiskodin vanhemmat olivat sitten hätääntyneitä hänen kohdallaan, mitä tehdään. Koska hän oli tieten tahtoja mennyt sellaiseen tilanteeseen, että hän oli pikkusen sorkkinut vihollisen alueita. Ja hänelle tulikin valtava pelko sen jälkeen. Hän ei voinut, melkein puolen aikuinen niin tyttönen, uskaltanut elää eikä nukkua enää omassa huoneessa, vaan piti olla sijaisvanhempien kanssa samassa huoneessa, kun niin pelotti. Ja sitten oltiin sanottu, että jos sä tulisit sinne Pirkon kokoukseen, että voitaisiin rukoilla. Ja mä rukoilin oikein, että voitteko se nuori tyttö tulisi, ja hän sitten tulikin. Ja sitten saatiin hänen kanssa rukoilla. Hän oli niin suloinen ja härtänyt, kun hän niin kuin kirkkain silmin sanoi, että niin kuin haluaa ajattaa elämä Herralle. Ja sitten hänen kanssa rukoiltiin. Ja totta kai kiitin Herraa siitä, että Jeesuksen Kristuksen nimessä hän voi vapautua tästä pelkuruudesta ja pelosta kokonaan. Että hän pääsee niin kuin elämään ja pääsee vapaaksi. Käy koulua ja on itse asiassa ihan hyvän perheen lapsi. Ja musta oli suloista ja ihanaa, kun hän sitten mä annoin hänelle raamatun, kun sattui olemaan raamattuja mun autossa. Ja annoin hänelle vähän muutamia kotiläksytilanteita ja hän sitten haluaa jutella mun kanssa muutaman päivän päästä. Ja hänellä on paljon kysymyksiä raamatusta. Mua ilahdutti suuresti, että tämä henkilö, joka vasta jätti elämänsä Herralle, hänelle tuli kysymyksiä Jumalan sanasta, mitä se tarkoittaa ja mitä se sitten tarkoittaa. Ja että kun sanotaan, että ei saa elää maailmassa, että mitä sitten, kun mä tykkään, niin kulken luonnossa. Niin mitä sitten? Mä sitä kuulen, ystävä rakas, Jumala on kaiken luoja. Hän on luonut taivaan, maan ja meren ja kaikki mitä niissä on. Sinä saat tykätä luonnosta, kun et lähde ottamaan voimaa ja havainemaan puuta. Siinä mennään sitten vähän niin kuin hatelikkoon. Mutta minäkin rakastan luontaa ja metsää ja musta ihana käydä siellä rukoilemassa ja kävelemässä. Ja hänellä oli paljon kysymyksiä. Koin oikein sydämessäni, että miten nuoren ihmisen sydämeen tuli jano. Tuli jano. Ja mä uskon, että Jumala auttaa tätä nuorta naista eteenpäin ja jaksamaan. Amen. Sitten sä tiedät vielä hyvän raamatun paikan. Monta muutakin raamatun paikkaa on Jeesuksen nimen voimasta. Mutta Markuksen evankeliumin viimeisessä luvussa sanotaan näin. Jeesus vakuuttaa meille tänä päivänä. Ja siihen liittyy hyvin tärkeät asiat. Kuuntelepa. Mä otan ihan raamatun paikan tästä, vaikka se on hyvin rakas ja tuttu paikka sinulle ja minulle. Markus. Markus 16 luku on viimeinen. Tiesitkö sen, että eräs opettaja antoi koululaisille läksyn lukutehtävän kesälomaksi. Ja hän sanoi, että nyt kesäloman aikana sitten luette Markuksen evankeliumin 18 luvun. Niin minä kuulostelen teitä sitten, kun tulette kesälomalta. Kesäloma loppui ja oppilaat tulivat takaisin. Opettajasta, kuinka moni luki Markuksen evankeliumin 18 luvun? Näin nostiin kättä. Sitten, aha, vai niin. Nyt mä taidenkin alkaa puhumaan teille valheen hengestä. Ei joku 16 lukua Markuksessa, ei voi lukea 18. Joo, amen. Täällä sanotaan näin, Jeesus sanoi, hän on ilmestynyt opetuslapsillensa ja näyttäytyy vihdoin kaikille 11 heidän ollessaan aterialla. Ja hän nuhtelee heidän epäuskoansa ja heidän sydämensä kohutta, kun he eivät olleet uskoneet niitä, jotka olivat nähneet hänet ylösnouseeksi. Ja nyt hän antaa jättää ihanan sanan kaikille meille. Menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Aattele, onko jo kaikille luodulle tänä päivänä julistettu Jumalan sana? Ei ole vielä. Vielä on kansioita Jumalan sana jättämättömän. Mä uskon, että siihen liittyy, että kaikki saavat kuulla. Onhan nyt uusi aika, nyt on media, on kaikki tämä mikä tuo nopeasti kansalle tietoutta. On satelliittilähetykset, on kaikenlaiset medialähetykset, millä kuullaan. Mutta mä uskon, että kaikkien kansojen pitää kuulla ennen kuin Jeesus tulee. Joka uskoo, että kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja nämä merkit, joista mä haluan, että rakas ystävä, kiinnität näihin merkkeihin tässä nyt huomiota. Seuraavat niitä, jotka uskovat. Huomaa, nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Amen.
siinä on jo tieto, ja voidaan tässäkin kohtaa tietää, että jos joku tekee parantavia ihmeitä, ei joka usko sen Jeesukseen, silloin sä tiedät kysymättä, mistä on kysymys. Eikö vaan? Hän sanoo näin. Ensimmäinen sana, mitä hän sanoo, ensimmäinen on minun nimessäni ajautuva seivaaja. Se on ihan ensimmäinen tässä luettelossa. Minä sanon sen jälkeen, Jeesus sanoi, minun nimessäni he nostavat käsin käärmeitä. Ja minun nimessäni, jos he juovat jotakin kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. Minä itse lisään tämän minun nimessäni tänne väliin. Ja minun nimessäni he panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveeksi. Että Jeesuksen nimessä on se voima, kun sä rakas rukoilet, pistät kätensä toisen päälle ja rukoilet ja kiität hänen terveydestään, niin tämän sanan mukaan hän tulee terveeksi. Amen. Muista, Jeesuksen nimessä on valtava voima. Ihmeitä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Halleluja. Jos tulee ihmeitä ja merkkejä, mä kerron sulle yhden esimerkin. Eräs nainen sanoi, että tässä on muutama vuosi kulunut aikaa. Sanoi kokouksessa mulle oikein iloisesti, että voi Pirkko, että mulla on samanlainen lahja kuin sullakin. Minäkään en tiedä, mitä lahja mulla on, mutta mä kysyin häneltä, että mitä sinulla on? Ja sanoin, kuule, että mä parannan ihmisiä. Ja mä sanoin, niinkö? Sanoin, että joo, että mä olin tiedäksi yhden viikonlopun kurssilla. Se oli semmoinen kanavointikurssi. Ja siellä mä sain voiman, että mä parannan ihmisiä. Meillä oli semmoinen kahdenkeskainen tapaaminen hänen kanssa yhdessä kodissa. Ja mä sitten sanoin, mä annan hänen puhua aikansa. Ja sitten mä sanoin, että kuulepa ystävä. Mä joudun sulle sanomaan nyt totuuden. Ei sinulla ole sanalla. Et sä voi saada viikonlopun kurssilla mitään parantavaa voimaa elämääsi. Se, minkä sä sait, ei ole Jumalasta. Se ei ole ollenkaan Jumalasta. Vaan sä oot lähtenyt seuraamaan jotain sellaista, mitä mä uskoisin, että sä et halua seurata. Ja hän kuunteli sanaa sanomatta, kun mä puhuin hänen kanssaan. Ja kun mä olin lopettanut, hän sanoi, että ajattele, miten monet on parantunut minun kautta. Monet on parantuneet. Mitä minä nyt teen? Ja sitten hän sanoi, mä sanoin hänelle, että jos sä haluat vapautua tuosta voimasta, joka sun kautta toimii, niin sä vapautut, jos sä haluat, että sä vapautut. Sä oot todellakin haluan, että kiitos, että puhuit tästä, että mä olisit ikinä ymmärtänyt. Ja sitten me rukataan. Jeesuksen Kristuksen nimessä, tämä, mikä hänen elämänsä laskettiin, se nyt sidotaan ja mä käsken sen lähtemään hänestä. Ja hän itsekin sanoi, että herra, mä kadun, mä oon mennyt ansaan, mä oon kuunnellut väärää ääntä, herra, mä tunnustan sen synneksi, anna minulle vapautus. Ja hän pyysi itse ja mä rukoilin ja hän vapautui. Hän sanoi, että hänen kyllä täytyisi jotenkin saada yhteys niihin ihmiseen. Mä sanoin, että sinä nyt mietit sitä, että jos sä saat heitä kiinni, niin sanoi, että sä oot ollut ihan väärillä jäljillä itse, että sä oot uskossa Jeesukseen ja sä tulit saatanan pettäväksi. Koska Jumalan kaikki jakaa uskolle lahjat. Ja ne ei ole mitään semmoisia, että niillä kehutaan ja keskataan ja ne on armosta annettuja. Ne on armosta annettuja. Vesa puhui alussa tässä siitä omasta Raamatun paikasta ja sanasta, niin tuli kyllä niin kohti. Joka kerta, mä oon ihan ihmeessäni. Mä en tiedä, herra, mitä sinä tarvitset minun puhua, minä en mene elämä tiedä. Sano mulle, mitä mun pitää puhua. Sitten mä oon tuossa etupenkissä, mä yhtään tiedä, mitä mun pitää puhua. Ja tuntuu, että ei, herra. Mä sanon monta kertaa, että se on viisainta, kun minä lähden isäkottiin ajelemaan. Mulla ei ole mitään sanottavaa näille ihmisille. Niillä on varmasti paljon tarpeita. Minulla ei ole mitään sanottavaa. Ja mä tarkoitan sitä. Ja se on semmoinen kuin kuolema. Mä en joskus kuullut Katrin Kulmanin sanovan, että hän 1000 kertaa kuolee siellä takana, ennen kuin hän menee ihmisten eteen. Mä ymmärrän sen, mitä se on, kun 1000 kertaa kuolla. Kun ei kertakaikkiaan sä tiedät, että sulla ei mitään annettavaa. Sä tiedät, että sä et voi mitään tehdä. Tietää, kun tuntee hengessään. Ihmisten odotuksen, sen odotuksen, kun joku haluaa, että tulisi terveeksi vaivoistansa ja joku odottaa, että mun perheessä tapahtuisi ihmeitä. Ja kun me tiedetään, että meillä ei ole minkäänlaista apua eikä neuvoa, ei minkäänlaista, ei kertakaikkisesti. Jos sä oot kuullut mun sanovan, kun herra oli puhunut kummallisesta tehtävästä, joka musta meni ihan tuonne yli, koko ajan puhalteli yli. Mä ajattelin, että ei semmoinen ole mahdollista, enkä mä ymmärrän, mä varmaan kuulen väärin. Niin hän sitten jossakin Maria-reissulla mä sitten oikein itkin sitä, koska mä sanoin, minusta johto on tehtävä, minusta ei kertakaikkisesti ole. Mä en pysty, mä en kykene. Mä en ole käynyt raamattokoulua, mä en ole käynyt teologisia opintoja. Herra, mä en ole käynyt mitään tällaista. Mä en tiedä, herra, älä ota pois kaikki, minkä sä oot antanut. Mä en pysty.
Ja mä itkin siellä yhdessä marjapensaassa, semmoisessa turpeissa siellä mustikan metsässä. Ja kun mä olin itkin, siinä oli hiljaa, niin mulle sanottiin tänne mun sisimpä tyttäreni juuri sentään. Ja mä tajusin, että ei Jumala katso henkilöä, vaan jokaisesta kansasta, joka haluaa tehdä hänen tahtonsa. Hän käyttää jokaisesta kansasta olevaa ihmistä. Hän ei katso ylen ihmistä. Hän ei katso. Ja mä luulen ja uskon, että sun kohdalla on Jumalalla paljon tehtävää. Hän haluaa ottaa sut käyttöönsä. Haluaa sun siltä paikalta kutsua palvelemaan. Meillä on liian vähän Suomessa semmoisia, jotka on valmiita lähtemään. Ja sitten me verrataan itseämme toisiimme. Me verrataan tuohon, että kun nuo jotain, niin kuin minäkin tein. En mä pysty. En minä ole mitään raamattokoulua käynyt, en teologista. Minä en herra pysty. Ja kuitenkin me saman tien tiesimme, että Jumalan pyhänkin on opettanut. Jumalan pyhänkin on opettanut. Ja hän kouluttaa meitä kaiken aikaa. Sinua ja minua hän kouluttaa. Ja sitten kun minulta kysytään, että minun pitäisi eräs pappa sanoa oikein hyvin kuule jossakin kokouspaikalla, että sinäkö sitä luentoa piiti? Eteisestä kysymyksestä. Mä sitä erään varjelta oppinut kaikista luennoilta. Että mä en lähtisi pitää luentoja minun. Hän sanoi ihan pitkimmästä sydämestä, että olitko se sinä, joka tuolla piti sitä luentoa? Se on ihan mahdoton, ei sitä luentoa eikä esitelmää ei koulussakaan pystynyt pitämään. Jos voisi olla vapaillassa ja puhua sen, mitä Herra antaa, niin se on ainakin minulle kaikista helpointa. Mutta Jumalan sanahan on muuttumaton voima. Jos me tähän tuetaan, niin tähän on parasta, mitä me voidaan jakaa toiselle, koska tämähän ei muutu. Ihmiset saa alun ainoastaan Jumalan sanan kautta. Kun meillä on korvat, me kuulemme ja usko tulee kuulemisesta ja kuulemme niin Kristuksen sanan kautta. Ja se on ihana asia. Mitä Pirkko Vesavara ajattelee, pystyykö hän mihinkään? Jumala pystyy kaikkeen. Ja se kyllä meille ja sinulle, sinun kohdallasi myöskin riittää ja minun kohdalla. Sinun kohdallasi sinun usko ja sinun kohdallasi sinun usko. Ja se mikä sinulla on, se on Jumalan lahjaa sinulle. Ja Herra sanoi, että armosta olette kaikki saaneet kaikkea. Ei ole mitään tullut kuule meidän poveriin, eikä ymmärryksen, eikä koulutuksen, eikä viisauden, eikä erinomaisuuden kautta. Ei todellakaan mikään. Kaikki on tullut armosta Jumalan lahjana. Ja siitä me iloitsemme Herrassa. Etkö sinäkin? Että saa olla juuri sellaisia kuin ollaan. Ja, mutta se yksi siinä pitää tapahtua. Se on se, että meidän täytyy silloin muuttua, kun Herra tulee meidän sydämiin. Kaikki entinen menee. Se meni, se ei enää ole. Onko sä kuullut mun sanoa, mitä mun kaksi veljeä sanoi mulle, kun mä olin tullut uskoon? Onko mä täällä siitä puhunut? Ne oli hirveän huolissaan siitä, että mitä mulle on tapahtunut. Ja mä olin kuitenkin aluejohtajana erässä kosmetiikkafirmassa kiertänyt Suomen maata, no Oulun ääniä lähinnä enemmän ristiin rastiin. Ja eivät koskaan sanonut mulle sanakaan siitä, että olet paljon pois kotoa. Mutta nyt kun mä olin tullut uskoon ja mä olin muutamissa kokouksissa kulkenut, niin vanhin veljeni sanoi, että kyllä sun miehesi jättää ja sanoi, ihan varmasti, kun et koskaan ole kotona. Että ei tuommoista kukkaankin pitkään kattele ainakaan. Ja sitten katsoi minua oikein tietysti kuulumaton rytyssä oli, kun lapsuuden kodissa olimme. Mun veli sanoi, että Pirkko, että sinä et ole enää entinen. Että sinä oot kuule muuttunut. Niin tiedätkö minä siihen, että hallelujaa, näkyykö se? Kerta kaikkea, että jos sinä veljeni näin on muuttunut, niin silloin se on totta. Koska Jumalan sana sanoo, että te muututte. Kaikki entinen menee. On tietämättä, että todisti Jumalan sanaa todeksi minun elämässä. Mutta hän sanoi minulle, että huonosti käy sun avioliiton kanssa. Tiedätkö mitä minä sanoin siihen rohkeasti? Hän on ensimmäinen mun elämässä. Jeesus on ykkönen ja sen jälkeen heti tulee mun perhe. Mutta Jeesusta mä en jätä, ellei hän jätä minua. Ja mä uskon, ettei hän jätä. Amen. Jeesuksen nimessä. Okei. Okay.